Kun Vesuvius purkautui vuonna 79 ajanlaskun alun jälkeen, sen yhteydessä tuhoutui kaksi merkittävää roomalaista kaupunkia, Pompei ja Herculaneum. Noin 1700 vuotta myöhemmin Herculaneumista löydettiin roomalaisen kirjaston jäänteet. Ja tähän päivään saakka kyseessä on ainoa tapaus, kun arkeologisissa kaivauksissa on löydetty roomalainen kirjasto. Tässä esityksessä käyn läpi tämän kirjaston löytymistä, mitä sieltä on löydetty ja miksi tämä on ollut hyvin merkittävä löytö arkeologian historiassa. Pompeji ja Herculaneum tuhoutuivat, mutta se mitä kaupungille tapahtui oli itse asiassa hiukan erilainen prosessi. Ja Herculaneum, merkittävä alueellinen satamakaupunki, se hautautui tällaisen hyvin raskaan ja tiiviin massan alle. Pompeji puolestaan, hiukan karikoiden käytännössä, hautautui tuhkaan. Siinä oli sellainen ero, että kun roomalaiset sitten tämän katastrofin jälkeen palasivat tutkimaan tilannetta, niin Pompejia pystyttiin itse asiassa tuolloin jo kaivamaan esille, ja vaikka kaupunkia ei jälleen rakennettukaan, niin sitä kaivettiin ja sieltä esimerkiksi poistettiin paljon tällaista arvotavaraa, patsaita, metalliesineistöjä ja niin edelleen. Herculaneum puolestaan hautautui, eikä sitä pystytty tuolloin kaivamaan. Materiaali oli kovempaa, tiiviimpää ja raskaampaa, ja on myös mahdollista, että kun purkauksen yhteydessä itse asiassa tämä meren rantakin siirtyi, niin voi olla, että kaupunkia ei ehkä löydettykään. Mutta oli miten oli, niin Herculaneum pysyi piilossa aina 1700-luvulle saakka, jolloin se sitten löydettiin. Tänäkin päivänä suurin osa tästä alueesta on kaivamatta, arviolta noin 3/4. Tämähän on itse asiassa sellainen, voisi sanoa, että arkeologian ja arkeologien tietyllä tavalla vähän filosofinenkin ongelma yhdistettynä käytännön ongelmaa, että kuinka paljon kannattaa kaivaa tänään, että kun tulevaisuudessa oletusarvoisesti meidän kaivausmenetelmät ja välineet ovat parempia, meidän kyky säilyttää, konservoida materiaaleja on oletusarvoisesti tulevaisuudessa parempi kuin tänä päivänä, että mitä pitää säästää tulevaisuuden arkeologien aineistoksi. Koska arkeologian historia, tässä esityksessä tulemme siitä oppimaan, on täynnä esimerkkejä siitä, että ei ole aina ymmärretty, mitä on löydetty, tai on ymmärretty, mitä on löydetty, mutta ei ole osattu toimia sitten sen kanssa. Ja tietysti sitten ylipäätään se kysymys siitä, että missä määrin niin kuin ylipäätään pitää ruveta kaivelemaan ja tonkimaan, missä määrin on oikein ja parempi sitten, että materiaalit jätetään sinne maan alle. Papyrusten villana tunnettu arkeologinen kaivauskohde on loistelias roomalainen palatsi, joka loistonsa päivinä purkauksen yhteydessä sijaitsi meren rannalla. Aivan välittömästi meren rannalla niin, että tuosta palatsista oli esteetön näkymä merelle. Tämä palatsi löydettiin vuonna 1750 ja sieltä sitten ryhdyttiin kaivamaan esineistöä. Tuo 1700-luvun kaivelu, se ei nykymittareilla emme voi puhua oikeastaan arkeologiasta, vaan ennen kaikkea niissä pyrittiin löytämään tällaista taideesineistöä, esineistöä kokoelmiin ja niin edelleen, jota sitten mahtimiehet ja naiset saattoivat sitten esitellä. Tämä palatsi, papyrusten villana nykyään tunnettu, niin tämä oli tällainen luksuspalatsi ja jopa suurvalta-ajan Rooman mittapuulla poikkeuksellisen hieno rakennus. Sieltä löydettiin freskoja, taideesineitä, niin marmori- kuin pronssiveistoksia, mutta ennen kaikkea myöskin tähänkin päivään saakka ensimmäinen säilynyt roomalainen kirjasto. Palatsin omistajasta on esitetty erilaisia arveluita. Kenties hän oli tämän Julius Caesarin appiukko. No, ehkä oli, ehkä ei.
Sitä emme tiedä, ainakaan mikään ei ole vielä paljastanut varmuudella sitä, että kuka tämän paikan omistaja oli. Mutta kun nämä Vesuviuksen pyroklastiset purkaukset hautasivat tämän palatsin, niin sitä ei ehditty tyhjentää. Ja sieltä löytyi tämä kirjasto, sillä nimittäin tuossa kuumuudessa nämä kirjakääröt hiiltyivät. Ne eivät siis syttyneet tuleen ja palaneet poroksi, vaan ne hiiltyivät. Ja tämä tällainen karbonisaatio itse asiassa, kun sitten nämä olosuhteet pysyivät vakaina ja kuivina, tarkoitti sitä, että nämä kirjakääröt säilyivät. Arviolta jonkin verran yli 1800 papyruskääröä on pystytty sieltä sitten kaivamaan ja pelastamaan. Näistä merkittävä osa tosin on valitettavasti tässä prosessissa menetetty, mutta että puhutaan siis aivan massiivisesta löydöstä, kun muuten, kun antiikin aikakaudelta löytyy jotain tekstejä ja kirjoituksia, niin tyypillistä on se, että me puhutaan yksittäisistä teksteistä tai pienestä määrästä tekstejä. Niin kuin joku vaikkapa Kuolleenmeren kääröt on hyvä esimerkki tällaisesta, niin se on hyvin vaatimaton tekstijoukko verrattuna siihen, mitä tämä papyrusten villan kokoelma. 1800, yli 1800 kirjakääröä. Toisaalta huomioarvoisa on se, että tänäkin päivänä itse asiassa suurin osa villasta on maan alla, ja siitä huolimatta, vaikka tätä on kaivettu esille, niin tämän poikkeuksellisen kirjaston ohella täältä papyrusten villasta on löydetty myöskin yksittäislöytöpaikkana kaikkein eniten kreikkalaisia ja roomalaisia veistoksia. Siis ainutlaatuinen kirjastolöytö, aivan valtavasti kääröjä, ja sitten tämän papyrusten villan alueelta on löydetty enemmän kreikkalaisia ja roomalaisia veistoksia kuin mistään muualta arkeologisesta paikasta yhdestä niin kuin tällaisesta kohteesta. Tämä on aivan huikea tämä palatsikompleksi ja edelleenkin suurimmalta osin kaivamatta. Ja siitä huolimatta, vaikka kyse on tällaisesta, niin yllättävän harva itse asiassa tietää. Tässä on yksi tulkinta siitä, millä tämä villa on saattanut kenties näyttää loistonsa päivinä. Se löydettiin sattumalta vuonna 1750, kun maanviljelijät olivat kaivamassa kaivoa. Ja hyvin nopeasti ymmärrettiin, että nyt on löytynyt jotain merkittävää. Vuonna 1750 tilannehan oli sellainen, että verrattain lähellä Pompejissa jo kaivettiin ja esinelöytöjä oltiin tehty. Niinpä sitten paikalle hälytettiin viranomaisia ja käynnistyivät kaivaukset, jotka tapahtuivat Napolin kuninkaan alaisuudessa. Ensimmäiset kirjakääröt löydettiin vuonna 1752, mutta tiedämme muistiinpanojen muiden perusteella, että näistä ei piitattu. Niitä oli paljon eikä niitä pystytty lukemaan, joten niitä itse asiassa heitettiin pois. Itse kun kävin ensimmäistä kertaa Pompejissa ja Herkulaneumissa vuosia sitten, niin kuulin siellä tällaisen esittelyssä sellaisen anekdootin, että kun tämä Herkulaneumin kaivaukset olivat sellaisia, että kun se maaperä oli todella tiivistä ja kovaa, kaivaminen oli vaikeaa, niin käytännössä tehtiin sellaisia tunnelleita, että ensin ylhäältä alas kaivettiin haluttuun syvyyteen ja sitten lähdettiin tekemään tällaisia sivukäytäviä, niin nämä olivat tietysti pimeitä. Se ei ollut sellaista niin kuin nykyään, jos kaivettaisiin, niin lähdettäisiin tyypillisesti kuitenkin tilanteeseen salliessa niin kuin tekemään tämmöistä isoa, vähän niin kuin voisi sanoa, leikitelle avolouhosta, niin että jopa olisi näitä kirjakääröjä käytetty soihtuina, koska ne olivat tämmöistä karbonisoitunutta hiiltä, niin ne paloivat erinomaisesti. No en tiedä, pitääkö tämä anekdootti paikkansa, mutta joka tapauksessa tiedämme, että alkuvaiheessa kun niitä kääröjä löytyi, niin niitä ei sitten oikein pystytty lukemaan ja niitä oli paljon, niin niistä sillä tavalla piitattu. Mutta ensimmäinen henkilö, josta tiedämme, että joka oikeasti sitten ryhtyy näitä tutkimaan, tai ainakin on jäänyt tieto siitä, että hän näitä kävi, niin oli italialainen Camillo Paderni, joka oli Napolin kuninkaan alaisuudessa työskennellyt tämmöinen kuvataiteilija, 1700-luvun mittarilla myöskin museokuraattori ja tällainen kaivaustenjohtaja, ja hän
sitten tutki näitä kirjakääröjä. Ja hänen kirjeestään ja kirjoituksista me tiedämme sen, että siellä on tuota sitten näitä kääröjä löydetty. Paderni myöskin kirjoittaa siitä, että paikoin myöskin oli, he eivät olleet ensimmäisiä, jotka olivat päässeet tutkimaan näitä paikkoja, koska mitä ilmeisemmin roomalaiset olivat sitten niin kuin evakuoineet sieltä esineistöä ja kaivaneet myöskin materiaalia myös Herkulaneumista pois. Ja nämä kaivaukset sitten jatkuivat aina vuoteen 1765, eli tämän sattumalöydön jälkeen 15 vuotta näitä kaivettiin, esineitä laitettiin talteen ja muuta, mutta kun tähän Herkulaneumin yläpuolelle oli sitten jo asutusta tullut ja muuta, niin nämä alueella asuvien ihmisten valitusten takia sitten nämä kaivaukset keskeytettiin 1765. Pompein suunnallahan oli paljon helpommalla kaivettavissa materiaalia. Siellä ei myöskään ollut kaupunkia tämän asutuksen päällä ja vieressä samalla tavalla. Ja sitten vaikka niitä löytöjä tehtiin, niin juurikin nämä kääröt, joita tuolla löydettiin, niin niiden merkitystä ei sillä tavalla alkuvaiheessa niin kuin ymmärretty, eikä niitä pystytty kunnolla lukemaan. Mutta mielenkiinto näiden kääröjen tulkintaan ja sisällön selvittämiseen kyllä heräsi aika lailla välittömästi. Mutta mitä sitten tapahtui? No kaivaukset tosiaan lopetettiin 1765, ja niin uskomatonta kuin se on, niin tämä homma unohdettiin. Vähitellen nämä sisäänkäynnit tänne kaivauksiin täyttyvät, kasvoivat umpeen, romahtivat ja niin edelleen. Ja seuraavan kerran asiaan palataan 200 vuotta myöhemmin, 1980-luvulla. Silloin ryhdyttiin tutkimaan näitä 1700-luvulla tehtyjä kaivausdokumentaatioita, joissa ruvettiin selvittämään, että mistä ne nyt ne menivätkään nämä tunnelit sinne Herkulaneumiin ja niin kuin, mikä tämä homma oikein on. Ja 1986 vanhan kaivon kautta sitten saatiin pääsy tänne Herkulaneumin tunneleihin. Ja siitä sitten alettiin uudelleen tähän näin. Ja ensimmäisessä vaiheessa raivattiin auki nämä 1700-luvun kaivausten käytävät. Ja siellä paljastui sitten, että edelleenkin hämmentävän hyvässä kunnossa siellä oli freskoja ja sen sellaista. Ja siitä lähti sitten nykyaikaan jatkunut Herkulaneumin kaivaminen. Tosin se on ollut sellaista, että kaivausaikaa sitten ei tapahdu juuri mitään sitten taas, mutta että vasta 1986 tämä löydetään niin kuin sitten uudelleen ja aletaan tutkimaan modernin arkeologian keinoilla. Palataanpa sitten niihin kirjakääröihin. Camillo Paderni kuvaa kirjeissään näiden papyrusten löytämistä ja niihin liittyviä haasteita. Hän kirjoitti vuonna 1752 seuraavalla tavalla. Ei ole kuukauttakaan siitä, kun olemme löytäneet monia papyruksia, mutta ne ovat muuttuneet jonkinmoiseksi hiileksi niin haurasta, että kun niihin koskee, niin ne murtuvat ja hajoavat tuhkaksi. Ja sen jälkeen hän sitten kuvaa sitä, että Napolin kuninkaan määräyksestä hän on sitten tutkinut niitä, koittanut avata niitä, mutta kaikki Padernin yritykset ovat olleet epäonnistuneita. Sieltä on pystytty yksittäisiä sanoja, rivejä tutkimaan ja näin, mutta käytännössä sitten on tuhoutunut sitten näitä kääröjä samalla. No, 2 vuotta myöhemmin sitten 1754 Paderni kirjoittaa seuraavalla tavalla. Yhdessä näistä rakennuksista on löydetty kokonainen kirjasto, joka koostuu egyptiläisistä papyruksista, joita olemme löytäneet sieltä jo noin 250. Paikkaa ei ole vielä raivattu tai tyhjennetty. Ja sitten hän kuvaa sitä, miten se on ollut haastavaa, että on pitänyt tukirakenteita tehdä, että maa ei romahda niskaan ja niin edelleen. Ja Paderni kuvaa seuraavalla tavalla sitten näitä löytöjä. Nämä papyrusteokset koostuvat
latinalaisista ja kreikkalaisista käsikirjoituksista, mutta niiden hauraus tulesta ja ajasta johtuen tekee mahdottomaksi niiden avaamisen. Ja sitten hän kuvaa sitä, että ne nyt vähitellen tuhoutuvat ja mätänevät käsiin, ja että hänen majesteettinsa on kuitenkin tehnyt osansa ja lähettänyt eräälle tietylle munkille Roomaan, joka työskentelee Vatikaanin kirjastossa, toivoen, että tämä pystyisi avaamaan nämä kääröt. Tässä on esimerkki sitten tällaisesta kääröstä, jota on pystytty hiukan avaamaan, mutta 1700-luvulla nämä ongelmat olivat siinä, että pystyttiin saamaan ainoastaan yksittäisiä rivejä sieltä selville ja kääröt tuhoutuivat tässä prosessissa. Mutta tässä näemmekin kreikkalaista tekstiä ja monia monia rivejä. Nimittäin tämä tietty munkki, hän kehitti menetelmän, jolla päästiin pidemmälle. Kärjen tutkinta oli tosiaan alkanut Napolin kuninkaan määräyksestä, mutta haasteena oli tosiaan tämä, että ne tuhoutuivat näiden tutkimusten yhteydessä ja niistä ei tosiaan juuri mitään kummallista saatu irti. Camillo Paderni tosiaan yritti avata näitä kärryjä sillä tavalla, että ne leikattiin halki ja sitten kerros kerrokselta avattiin. Mutta tämä Padernin menetelmä johti toisaalta kärryjen tuhoutumiseen. Ne olivat käytännössä kertakäyttöisiä tässä prosessissa ja sitä tekstiaineistoa saatiin verrattain vähän sieltä irti. Mutta tällä tavalla käsiteltiin satoja kääröjä, jotka sitten tuhoutuivat tässä yhteydessä. Mutta tämä aikaisemmin mainittu tietty munkki sai nämä kääröt käsiinsä. 1756 hänelle lähetettiin kääröjä. Hän oli Abbot Piazzo, joka työskenteli Vatikaanin kirjastossa, ja Piazzo kokeili jotain hiukan toisenlaista menetelmää, ja hän rakensi tällaisen koneen näiden tai laitteen näiden kääröjen avaamisen, josta on ohessa kuvaa. Ja tällaisella laitteella sitten hyvin hyvin varovasti näitä kääröjä ryhdyttiin avaamaan millimetrejä päivän aikana. Ja ensimmäisen käärön avaaminen vei noin 4 vuotta. Mutta mitä tämä Piazzon laite mahdollisti, niin nyt todenteolla pystyttiin avaamaan niitä kääröjä, saatiin sieltä irti ja pystyttiin laittamaan tällä tavalla talteen tämmöisiä siivuja, joista alkoi jo muodostumaan sitten merkityksellisiä kokonaisuuksia, josta ohessa on sitten Britanniassa olevasta kokoelmasta esimerkkejä. Tämä mahdollisti jo aiempaan nähden ennennäkemättömällä tavalla näiden avaamisen. Tosin sitten siinä oli se, että vaikka tällaisia vastaavia sitten tehtiin myöhemminkin, niin se ongelma oli se, että se oli aivan todella todella hidasta ja varovasti työskentelyä, ja siitä huolimatta merkittävä osa itse teksteistä menetettiin. Mutta nämä tällaiset niin kuin mekaanisilla laitteilla hyvin hyvin hitaasti tapahtuvat kääröjen avaamiset ja sen hyväksyntä sitten siinä, että samalla sitten menetetään pysyvästi sitten niin osa siitä informaatiosta, niin tämä sitten jatkui 1800-luvulle saakka ja 1900-luvulle aikana, 1900-luvun alkupuoliskon aikana ja 1900-luvun puoleen väliin mennessä vajaat 600 kääröä tai kääröjen kappaletta oli sitten saatu auki ja parisen sataa oltiin sitten osittain pystytty avaamaan. Ja näistä suurin osa oli sellaisia, että niitä ei ollut edes vielä kunnolla dokumentoitu eikä sitten niin kuin kirjattu ylös, että mitä siellä itse asiassa lukee. Mutta nämä mekaaniset keinot, näiden avulla sitten tosiaan niitä tekstinpätkiä sieltä saatiin irti joistakin teoksista, tai ymmärrettiin, että nyt on käsissä sellaisia tekstejä, joita ei tunneta niin kuin antiikin muista lähteistä lainkaan, ja myöskin sellaisia teoksia, jotka tunnetaan pelkästään mainintoina, mutta jotka eivät ole säilyneet näihin päiviin saakka. Mutta edelleenkin se perusongelma oli se, että pääsääntöisesti aika pirstaleista aineistoa sieltä sitten pystyttiin saamaan.
Tosiaan ongelma näissä mekaanisissa menetelmissä oli se, että ne vaihtelevassa määrin ja pahimmillaan täysin tuhosivat sen käärön, mitä avattiin. Ja niinpä sitten siihen ryhdyttiin suhtautumaan asianmukaisella vakavuudella, kun todenteella arkeologiassa sitten 1900-luvun aikana mentiin siihen suuntaan, että tajuttiin se, että ehkä meillä tulevaisuudessa on jotain teknologiaa, mikä mahdollistaa näiden lukemisen ilman, että kääröjä tuhotaan. Ja niinpä se painopiste sitten siirtyy siihen, että kun löytöjä tehtiin, ne pyrittiin laittamaan sitten talteen ja säilymään mahdollisimman hyvin. Ja toisaalta sitten mielenkiinto näiden tekstien lukemiseen ja muuhun siirtyy siihen, että mitä on jo löydetty ja mitä on jo luettavissa tai mitä voidaan koettaa lukea. Ja teknologia vähitellen menee eteenpäin ja 2000-luvulle tultaessa sitten tulee näitä merkittäviä läpimurtoja. 2000-luvulla sitten teknologia on siinä pisteessä, että voidaan röntgenlaitteiden avulla, tämä ei ole itse asiassa ainoa teknologian muoto, mutta röntgenin avulla, niin kuin voidaan nähdä sinne käärojen sisälle. Se haastehan on tänäkin päivänä ollut se, että miten sieltä niin kuin erotetaan, kun siellä on niitä papyruskuituja, palaamiseen liittyviä muutoksia ja sitten pitäisi se muste kyetä lukemaan, että millä tavalla se erotetaan. Mutta 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen jälkipuoliskolla ollaan siinä tilanteessa, että ensimmäistä kertaa nähdään tällaisella ei-invasiivisella menetelmällä ennennäkemättömällä tavalla sinne kääryjen sisälle. Ja tätä päivää kohti, kun sitten mennään, niin sieltä sitten pystytään lukemaan yhä enemmän ja enemmän niitä. Mutta tosiaan nämä 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen tulokset olivat lähinnä teknologiademonstraatioita ja teknologian kehittämistä. Ja oltiin vielä kaukana siitä, että voitaisiin itse asiassa varsinaisesti niin kuin lukea, mitä siellä nyt sitten niin kuin oli. Mutta 2023 julistettiin tällainen niin sanottu Vesuvius-haaste, jossa ilmoitettiin, että 700 000 dollarin palkinto niin annetaan ensimmäiselle tutkijaryhmälle, joka pystyy sieltä lukemaan kääröä vahingoittamatta sen sisältä 4 riviä tekstiä tällaisen 3D-skannausten avulla. Ja lokakuussa 2023 sitten myönnettiin tästä Vesuvius-haasteesta ensimmäinen palkinto, kun 21-vuotias tietojenkäsittelytieteen opiskelija Luke Farritor, hän onnistui paikantamaan ja lukemaan sieltä kääröstä ensimmäisen sanan. Ja tämä projekti, missä hän sitten työskenteli, niin sai myöskin lisäpalkkioita, koska nyt pystyttiin sitten kehittämään sitä tekniikkaa siihen, että voitiin lukea niitä mustejälkiä paremmin. Muutama kuukautta myöhemmin sitten tämä pääpalkinto myönnettiin helmikuussa 2024, kun sitten nämä voittajajoukkue pystyi sitten lukemaan noin 5% yhdestä näistä kääröistä, ja tavoitteeksi ilmoitettiin sitten se, että 90-prosenttisesti pitäisi pystyä lukemaan myöhemmässä vaiheessa nämä sisällöt. Me emme tämän esityksen tekemisen yhteydessä itse asiassa tiedä, että kuinka paljon sieltä nyt loppujen lopuksi pystytään lukemaan, koska vaikuttaa sille, että osittain tämä karbonisaatio, mikä on tapahtunut, niin on tuhonnut ne kääröt sellaiseen tilaan, ettei sillä oikeastaan mitään löydettävissä ole. Mutta aivan tässä lähimenneisyydessä, siis 23, 24, on otettu valtavia harppauksia, jos on tämä kehittyvä teknologia käytössä, uudet tutkimusmenetelmät käytössä, koneen näkö ja oppivat algoritmit siinä, eli tekoälyksikin joku voisi kutsua, niin nämä näyttävät avaavan aivan uudenlaisia maailmoja näiden tekstien maailmaan. Se, mitä vielä muutama vuosi sitten niistä tiesimme, niin on täydentymässä aivan uudella tavalla, ja olemme aivan sen kynnyksellä, että tällaisella ei-invasiivisella menetelmällä pystyttäisiin lukemaan se, mitä näissä hiiltyneissä kääröissä oikein on. Näistä kääröistä on toki saatu jo
tietoa aikaisemmissa vaiheissa jo sieltä 1700-luvulta alkaen, kun sitten näitä tutkittiin. Ja nyt näiden viimeisimpien löytöjen perusteella tämä kokonaiskuva on täydentynyt. Huomioarvossa on se, että 1700-lukua ennen niin tällaisia papyrustekstejä oli ylipäätään säilynyt äärimmäisen vähän, ja vanhimmat olivat nimenomaan vasta keskiaikaisia. Tämä löydöt, mitä tehtiin Herkulaneumissa, nämä siirsivät sitä aikarajaa yli 1500 vuotta taaemmaksi. Ja tämä oli todellakin poikkeuksellista. Ja kun sitten näitä on tutkittu, niin esimerkiksi on huomattu, että näissä teoksissa on paljon epikurolaista kirjallisuutta, jota ei ole oikeastaan säilynyt ollenkaan. Epikurolaisuus oli tämä materialistinen filosofia, jossa oli jopa tällaisia antiteistisiä pohjavireitä, joka joutui kristittyjen hampaisiin sitten myöhäisantiikin aikaan, ja epikurolaiset teokset käytännössä sitten hylättiin ja tuhottiin ja niin edelleen. Ja oikeastaan epikurolainen filosofia tunnetaan ennen kaikkea siitä, miten nämä muut hyökkäsivät sitä vastaan. Mutta nyt sitten näissä Herkulaneumin kirjastolöydöissä, sieltä löytyy juurikin näitä epikurolaisia tekstejä. Tekstejä, joista ei ollut tiettykään mitään, tekstejä, joista oltiin tietty viittauksia ja lainauksia aikaisemmin. Toisaalta sitten sieltä löytyy myöskin tällaisia muita kadonneita teoksia. 2018 kesällä tunnistettiin Senecan vanhemman historiateoksen pätkiä, joka tiedettiin, että se on niin kuin olemassa ollut ja kirjoitettu, mutta jos ei ollut säilynyt yhtään mitään. Tämä 2023, kun oli tässä haasteessa, saatiin tämmöinen lukukelvoton käärö ensimmäistä kertaa niin kuin luettua tekoälyä käyttäen, niin on se, että siitä löytyy sitten tekstiä, joka on tuntematon teos, jossa käsitellään Aleksanteri Suurin historiaa. Tämän vuoden eli 2024 huhtikuussa Pisaan yliopiston tutkimuksissa löydettiin yksityiskohtia, jossa kerrottiin filosofi Platonin hautapaikasta, jossa kuvattiin sitä, että missä tämä Platonin hauta on, niin lähellä Ateenan museionia. Eli täältä nyt tulee niin kuin koko ajan lipareita uudesta tiedosta. Vielä tosiaan tätä esitystä tehdessä yhtään teosta ei ole sieltä pystytty kokonaisena tutkimaan ja avaamaan, ja huomioarvossa on se, että kun sieltä niin kuin luetaan se kokonaisuus, niin sittenhän se pitää niin kuin kirjoittaa, että mitä tässä nyt niin kuin on, ja kääntää, nämä ovat sitten omaa työnsä. Mutta että me olemme nyt aivan sen kynnyksellä syksyllä 2024, että pystytään lukemaan kokonaisia teoksia, ainakin mikäli selviää, että niissä on sitä lukukelpoista tekstiä olemassa. Toki kriitikko tässä vasta takavasemmalta huutelee, että niin, lukukelpoista tekstiä nykyteknologian näkökulmasta. Mutta tämä on aivan huikea kokonaisuus, ja tosiaan olemme sen kynnyksellä, että ollaan saamassa niin kuin uudenlaista ymmärrystä tästä antiikin lähteestä, ja ollaan saamassa pääsyä sellaisten teosten äärelle, joita ei ole tiettykään, että on olemassa, tai jotka ovat vain säilyneet viittauksina tai lyhyinä lainauksina. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanavaa seurantaan. Tässä lopussa on sitten linkit 4 luentovideoon, jotka liittyvät antiikin historiaan. Tässä on luento Pompeji ja Herkulaneumin kaupungeista, niiden tuhoutumisesta ja niihin liittyvistä kehityskuluista ja tapahtumista. Sitten video siitä tai luento siitä, miksi tämä antiikin korkeakulttuurit ovat niin tärkeitä läntisimmäisen sivilisaation näkökulmasta, miksi niiden vaikutus on ollut niin läpitunkeva. Sitten Mare Nostrum-luento, joka on luento Välimerestä, miten se on ollut hyvin merkittävä tekijä historiassa ja kulttuurien kehityksessä alkaen itse asiassa kreikkalaisia ja roomalaisia vanhemmista vaiheista ja jatkuen sitten antiikin jälkeisen todellisuuteen, Välimeri ja sen merkitys. Ja sitten tämä 3. gallialainen roomalaista legioonasta, joka on luento, jossa käsittelen Rooman historiaa, mutta perspektiivinä on tämä 3. gallialainen legioona, miten se on ollut Rooman historian melskeissä eri aikoina mukana. Kiitoksia.